sen mitä mä tässä maailmassa olen oppinut, niin älä sano ikinä. Kaikki muu oli niin kuin, mitä mä oon niin kuin ajatellut. Niin mä en oppinut kuin sen, että älä sano ikinä. Koska joskus joutuu ne sanansa syömään. Rupesin miettimään, että hetkinen, että mähän voisin itse tehdä itselle niin kuin työtä ja etsiä itselle sen työn. Eikä aloittaa aina valmista ja mennä töihin. Ja sitten se rupesi, kun ikää tuli, niin siinähän kävi niin, että mä halusin itse niin kuin työllistää itteni. Kauan sä oot toiminut nyt yrittäjänä? 4 vuotta on ollut niin kuin pääsääntöisesti itsellä. Joo. Aluksi teet kevytyrittäjänä. Niin. Sitten 1,5 vuotta nyt ollaan tehty tätä. Teillä on niin kuin yhteinen, että toimitte yhdessä tässä samassa Kyllä. yrityksessä. Joo. Ja Eli mehän aloitettiin kevytyrittäjänä M.Kokkinen. Ja se oli erittäin hyvä ponnistusikkuna niin kuin yrittäjyyteen. Lähdetään kokeilemaan ja mä lähdin haistelemaan niin kuin markkinoita. Eikä riskit on pienet. Ja se oli semmoinen homma, että kun ei ollut ihan varmuutta, onko meillä miten sitä hommaa. Ja en halunnut niin kuin tehdä isoa riskiä alkuun ja lähteä isolle. Että katsotaan mikä on kysyntä ja mainostetaan. Ja sitten tulikin kevytyrittäjänä tuli jo onnellisesti, se rupesi sakkaamaan, että siinä ei kaikki hommat niin kuin meille päin ollut hyvä. Niin sitten tehtiin Oy tästä hommasta. Se antoi lainusmahdollisuuksia paljon enemmän. Että se, meillähän on se motto justi, että se mikä luvataan, niin se tehdään. Eli sen mukaan tämä yritystä on rakennettu, että jos me luvataan, että niin sulla on ensi kesässä uusi katto, niin se on ensi kesässä uusi katto.